No niin, moi! Tää on nyt Hintsu-Rasu-kanavan eka video. Ja mä aloitin nyt tän vloggauksen. Ja tässä ei tule mitään muuta kuin ratsastusjuttuja ja tällaisia. Kyllä mä kerron mun päivästä ja saattaa tulla pari My School Date-juttuukin. Ja Rascal on Dartmoorin poni Ruuna. Eli sen rotu on Dartmoor, sit se on Ruuna ja se on 12-vuotias. Ja se on luonteeltaan tosi kiltti poika, paitsi että nyt se haluaa syödä heinää. Rasu on tosi kiltti poika ja tää on nyt meidän eka video. Ja mä nyt vaan talutan Rascalia, koska Rascalilla on ollut ähky ja sitä ei saa ratsastaa eikä raskaasti liikuttaa, niin sit mä vaan talutan. Ja nyt mä kerron, Rascal on mun oma poni. Ja me nyt startataan kesällä kisoihin ja sitten jotain valmennusjuttuja. Ja sitten mulla on tosi paljon ratsastettavia hevosia. Mutta Rascal on ehdottomasti näistä kaikista tärkein ja rakkain poni. Ja niin sulonen ja kaikkea. Ja tässä on nyt huono laatu, koska mä jouduin kuvaamaan iPhoneilla kamera. Sen akku oli loppu. Sitten iPadin akku oli loppu. Ainoa missä mulla akku oli iPhone. Ja sitten tulee sellainen hauska video. Mä en tiedä onko joku jo keksinyt sitä. Mutta tulee sellainen 11 faktaa minusta ja sitten tulee 11 faktaa Rascalista. Ja Rascal on tosiaan poni. No mähän sanoin, että se on Dartmoorin poni. Kaikki kuunteli, tai jos ei kuunnellut, niin sit tietää. Rascal on tämmönen pikkunen ponin palleroinen. Ja se on ihana poni. Joo. Elikkä ei mulla sitten ollut mitään muuta kuin tästä, että tää oli tää vloggaamisen aloitus. Ja mä yritän saada tehtyä videoita. Ja meidän kanavallahan ei ole ollut ennen toimintaa vielä. Mutta nyt se sitten alkoi se toiminta. Mä lopetan nyt tähän. Moi moi!